Moi! Elikkä mä oon Alexander Blinnikka, purjelautailija. Mä oon tänä vuonna voittanut EM ja SM-kilpailut ja mulla tulee just talvikausi nytten. Eli loka-huhtikuussa mä harjoittelen vesillä, salilla, mä uin, pyöräilen, harrastan thai-boxingia, kiipeilen, mä teen kaikkea mitä vaan pystyy tekee. Pitää mut virkeänä, mielen virkeänä, kropan virkeänä. Ja mä urheilen noin 8-13 tuntia viikossa, riippuu vähän viikosta. Nyt rakennetaan peruskuntoa, sit siirrytään vähän intensiivisimpiin juttuihin, harjoitellaan voimaa. Siis mitä vaan, niin tehdään ja täysiä. Mitä lapsia tulee? Meillä on vähän hassut asumisjärjestelyt. Siis mä asun mun lapsuuden kodissa mun veljen, hänen vaimonsa, hänen 1-vuotiaan tyttären kanssa ja 2 koiran kanssa. Ja no, tää on ihan hyvin. Mä oon päässyt kokea tätä perhe-elämää aika hyvin. Ei oo hirveesti tullut vauvakuumetta, kun oon nähnyt, että kuinka paljon työt se on. Mut siis lapset on ihania. Mä tykkään. Ne on niin vilpittömiä. Se rakkaus, mitä niiltä tulee, niin se periaatteessa antaa sullekin sitä energiaa.